Lahdis kaikki pikku kakkiaiset. Tänään on 29.5. ja lauantai. Ja Helsingissä on Maailmakylässä festivaalit ja myöskin YleX Pop on tänään, mutta me olemme erilaisia. Me olemme täällä Nurmijärven suunnalla Sääksin uimarannalla Nurmirokissa. Ja täällä esiintyy tänään Raptori! Bändi aloitti 90-luvun alussa ja nyt on nimittäin 20 vuotta siitä jo kulunut ja toinen comeback-keikka niin sanotusti, tai toinen tuleminen. Bändi julkaisi eilen kokoelma-albumin nimeltä Sekoelma ja bändi on täällä tänään esiintymässä ja me päästään kohta heidän päkkärille vähän keskustelemaan, miten poille kuuluu ja mitä kaikkea on tapahtunut tässä 20 vuodessa. Tervetuloa. Oi baby, mä rakastan sua oikein kovasti. Miksi ihmeessä isäsi on rovasti? Muuten toisiamme suuntelisimme, auringon laskuun ajaisimme. Täällä ollaan Sääksin uimarannalla backstage-alueella. Tää on hyvin jännittävä, hyvin pieni. Täältä näkyy tällaisia mökkeitä tässä vieressä. Ja tässä on backstage-teltta. Hyvin, sanotaanko viileä meininki täällä tänään. Mitä täällä oikeastaan tapahtuu? Täällä on tämmösiä kauniita tyttöjä paikalla ja ei ole. Kauniita miehiä. Ei ole. Niin kompensoiko tää sitten niin jollain tavalla, koska te olette kuitenkin 20 vuotta jo tehnyt, niin nuoria tyttöjä, niin se saa teidät myös näyttämään nuoremmilta. Me ollaan 20 vuotta jo tehty nuoria tyttöjä ja nyt niitä rupeaa sitten olemaan takahuoneen. Kuulostiko toi mun kysymys oikeesti tolta? Tavallaan. Ei, mutta mä oikeesti eka kertaa, kun... Viimekin satoa. Mut teillä oli vappuaattona Burleski-klubilla comeback-keikka. Pitkästä aikaa. Mä olin itse paikan päällä siellä. Kyllä olin ja meininki oli ihan älytön. Mikä teillä oli oma fiilis? Joo, musta oli ihan mahtava keikka tosiaan kans silleen, että 1800 ihmistä, kaikki huutaa. Mä en tiedä, olis vapulla jotain tekemistä tämän asian kanssa, siis ajankohtana. Mut kerta kaikkiaan näin 20 vuoden jälkeen on hellyttävää, kun ei meinaa itse kuulla omaa ääntään sen takia, että ihmiset huutavat niin kovaa, että monitorit kalpenevat. Joo, oli äärimmäisen mukavaa, suorastaan nautinnollista esiintyä. Tietysti se varmaan vaikutti, että oli niin paljon jengiä. Oli tunnelma, oli erittäin hyvä, että tuo noin, niin mä annan pallon tuonne takariviin. Apua, se meni tuon tytön päähän. Ihan hullu. Niin, ihan crazy. Se on tullut vähän tämmöstä rock'n'roll lifestylea. Kaivo, meidän nuori kapinallinen. Tässä on romantiikkaa ja tässä on tosi elämää. Aina ongelma me on tekijänä oikeudellinen. Viisi täynnä, mitä meidän vaan me varastimme sen. Onks näitä kamoja enää tallella missään, näitä vaatteita? Ei, oikeesti... ei näitä pukuja ei ole missään enää. Ne on valitettavasti ajan saatossa hukkunut ihan täysin. Sä sanoit, että sä olit Burleskin keikalla. Olit sä siellä loppuun asti? En ollut loppuun asti. Ihan tuli vaan mieleen. Te on ollut jurris. Kato, kun mä olin selvinpäin siellä. Mä just kerroin Ismolle aikaisemmin siitä. Mutta oli päällä noilla. Selvinpäin. Me Burleskissa pidimme näitä nimenomaisia niin pukuja päällämme te viimeisten kappaleiden jurris aikana. Te on ollut selvinpäin keikalla. Kiitos. Mun piti lähteä aikaisemmin pois sieltä. Mulla tuli kyyti. Noin. Toni Clark kysyy, vieläkö sulla Aittoniemi on rasisti? Te on ollut jurris. Mitähän miehelle muuten kuuluu? Mä en yhtään tiedä, sulla on nykystatusta. Toivotaan, että sulla Aittoniemi ei ole enää rasisti. Jos se on rasisti, niin se on todennäköisesti ainakin eläköitynyt rasisti. Niin. 20 vuotta on pitkä aika kenelle tahansa, ja meistä sen huomaa. Siis te olette 30-vuotiaita, eikö niin? Reilusti alle. Jos mä muistaisin mun syntymävuoden, mä voisin kommentoida, mutta mä en osaa laskea niin pitkään. Kalifa on syntynyt 2004. Onko sulla joku ihastus muuhun, kun sä puhut musta koko ajan? Ei, kun sä haastattelet. Ai vähän. Olis nähnyt, mitä toi. Nyt se on aika pelmeeseen. Olis toi fani. Tehdään nyt tässä vaiheessa. Seuraava samantyyppinen fani kysymys. Voidaanko tämä editoida pois? Voidaanko vähän taas? Jupo tykkää teata. Jupo on punainen. Tehdään nyt tässä vaiheessa selväksi siis, että minä olen yrittänyt vokotella Tea, mutta Tea ei suostunut niin, että minun mielestäni
Paljon on vettä virrannut Tonavassa sen jälkeen. Ja... Mulla olisi tähän vielä kommentoitava, että ei todennäköisesti myöskään ymmärtänyt tästä mitään. Mikä on hyvin tavallista, kun Jufo vokottelee jotakin. Sä oot varmaan ollut aika hämminen, kun Jufo on vähän vokotellut. En mä tiedä, milloin tää on tapahtunut, veikkaisin jotain 10 vuotta sitten. Muistatko tilannetta, että joku olisi äkillisesti lyönyt sua tai sä olisit kaatunut huomaamatta jossain? Mä haluaisin sanoa, että se troolarin vuokra ei ollut erityisen halpa. Okei, seuraava kysymys. Sulla on postilaatikossa tullut tonnikaloja. Muistatko siikoja. Siikoja? Trollasit siikaa? Eikä. Mä yritin niinku se... Romanttinen. Mä yritin vähän muuttaa stailia, mutta sekään ei auttanut. Kuka tahansa osaa tuoda ruusuja. Niinpä. Tää on tosi tarttuva täyteviisi, josta jää sun pääsi soimaan. Heidi Suomi kysyy. Kyllä. Oletko varma, että se on juuri? Kyllä, hän laittoi Facebookiin kysymyksen. Kiitos Heidi. Heidi lähetti siis myös teille paljon terveisiä. Kiitos Heidi. Joku on yrittänyt vokotella häntä. Mut ei, siijat oli niin perkeleen kalliita just silloin. Eivät olleet minun. Siis Heidillä on kysymyskin. Kuka on Debi? Ja hän varmaan tarkoittaa, että kuka se olisi niin kuin vuonna 2010, kun silloin te lauloitte ihanasti Debi Gibsonista. Jufo vastaa Tea Khalifa. Mä mietin oikein tarkkaan. Hei, mä sanon yhden, koska no. Se on ihan superhyvän näköinen. Gabriela Silmikö se on? Tämä uusi mimmi, jolloin se video... Joo. Vanha setä kiipee seinälle ja sanoo pöö. Anteeksi. Kai ainoa, joka on kameran linssi kädet murtuu. Pöydällä. Mitäs sulla? Kyllä se mulla on Debi. Mä oon ajatellut, että pidetään kiinni siitä, mitä on päätetty. Eikö totta? Suomen yleisin lintu on muutosvastarinta ja Ismo on ornitologi. Oliko tämä sun vastaus? No vaikka, miksei. Kato, okay. Pientä lämpöä molemmin puolet. Taas se puhuttelee. Peliohjelman eli Gamerin toinen juontaja Jarkko, oliko se näin Minttu? Jarkko oli laittanut Mintulle e-mailia, että saako sen Raptorin nimmarit ja ilmeisesti vielä soittanut tänään uudestaan, että varmasti saa, niin voisitteko laittaa Jarkolle? Katsokaa, Kaikkonen. Setä menee povitaskulle ja vetää paksun tussin. Nyt Jarkko tää tulee. Moi vaan Jarkko. Jarkko perkele. Jarkko, tässä tein Jarkko, sen. Nyt Jarkko. Voimaa. Nyt voimaa. Tää sulle. Miltä? Anna mennä. Kirjoita tää Jarkko. Perkele. Kun se on R. Lauri Tähkä. Okei, selvä. Saanko mä? Tämä on pieni askel ihmiskunnalle, mutta meillähän on valtava loikka. Jarkko, mä toivon, että sä tästä lähtien sitten tosiaan vähän ryhdistäydyt. Ja pidät itses miehenä, ettei tää olisi aina tämmöstä. Aina me joudutaan kirjoittamaan näitä nimmareita sulle. Siis oliko se teidän peliohjelman nimi Gaiman? Gamer. Okay, joo, kysyttiin vähän outo peli. Peli on me ollaan tämmösiä pelimiehiä. Jarkko, Gaiman. Pidä itseäsi miehenä. Kiitos Jarkko. Kiitos.